Tervehdys jälleen kerran, rakkaat lapsukaiset. Oliko Hitler pesukarhu? Ehkä se on loppujen lopuksi hyvä äijä. Mä oon tosi älykäs ja fiksu ja silleen tosi hyvä äijä. Niin tänään mä korjaan teidän kaikkien ongelmat. Mä kysyin, että mikä on teidän vaikein ongelma. Tänään mä korjaan ne kaikki. Tiedättekö te, yhden kerran me oltiin Valkeakoskella ja me tavattiin siellä semmonen tietäjä Mika. Ja saattaa kuulostaa kusetukselta, mutta tietäjä Mika ties niinku kaikesta ihan kaiken. Joo, se oli ihan hieno ukko ja sillä oli Hajabusa. Mitään mä en oikein saanut niinku irti siitä, että mitä se ties, mutta kovasti se ties joka ikisen asian. Minun vaikein ongelma on se, että kirahvi tukkii tieni olohuoneeseen ja en pääse huoneestani pois ja kirahvi paskoo minun huoneeseen ja täällä haisee. Ei se muuten haittaa elämää, kun Volt-kuski tuo ikkunan kautta ruuat huoneeseen ja eiks pelkäl keburullal elä. Mä luulen, että pelkäl keburullal eläis. Tiedätkö, siinä on vähän salaattia, siinä on lihaa, siinä on perunoita. Ei varmasti siis tervettä ja niin kuin hyvää elämää, ei tietenkään, mutta sä voisit syödä pelkkää kebabrullaa varmaan tosi pitkää. Mä kuvittelisin, että kirahvidot on niin kuin lempeitä eläimiä, tai silleen niin kuin, että ei se ainakaan niin kuin agroisi ihan hirveästi tai mitään. Että itse painuisin vaan vittuun. Käyks muka kirahvit päälle? Ne vaan syö siellä jotain puiden lehtiä. Väyrynen ei mene leimasta läpi. Se on ymmärrettävää, se on oletettavaa, se on Väyrynen. Miksi edes yrität? Se on ruosteessa, sillä ei voi mitään. Okei, eli aloitetaan siitä, että naisystävälläni on kaksonen. Oltiin yhtenä iltana ottamassa kuppia laivalla ja en tajunnut, että olin jutellut hänen kaksoselleen koko tämän ajan. Lopulta kun oltiin juteltu, mentiin siitä sitten makuhuoneen puolelle. Teemme hommamme siellä ja eiköhän tämä naisystäväni tule sisään hyttiin kesken kaiken ja heti alkoi huutoja hakkaaminen. Naiseni kysyi, että mitä helvettiä teen ja sitten sanoin, että enhän minä saatana voi ymmärtää, onko hän naiseni vai hänen kaksonen, mutta sitten hän sanoikin, että mitenkäs vitussa kun hänellä on penis. Mä jotenkin arvasin, että tuolta tulee toi kullijuttu, mä oon kuullut tän jutun aikaisemmin, mutta mä sanoisin, että ei toi oo pettämistä, ei toi oo väärin. Kyllä nyt äijä saa äijät panna ja naisia saa naiset panna, että mitä helvettiä. Ihan normaalia toimintaa, eikä oo homoa edes. Kärsin vakavasta vasemman kiveksen kiertymästä. Minua on kiusattu koulussa koko elämäni, paitsi eräänä päivänä vasen kivekseni teki yllätyksen ja veti molemmat kivekset rusetille. Avasin rusetin, eikä minua kiusata enää. Minulle tuli tämän jälkeen paha ongelma. Thaimaalaiset naismiehet lähestyvät minua henkilökohtaisesti vaatien minua heidän YouTube-massien vuoksi sensuroituun toimintaan, enkä kykene enää istumaan ja pierut pääsevät leventyneen reijän takia ulos koko ajan. Mikä avuksi? Semmonen venttiili siihen reikään, tiedätkö, minkä voisit avaa. Tai semmonen, tiedätkö, hana. Tiedätkö, millainen hana ikinä haluutkaan, semmonen, mikä nostetaan, tai semmonen, mitä pyöritetään. Mut itse pistäisi sen pyöritettävän mieluummin. Seuraava kysymys. Autapas, jos nyt olisi aika akuutti tilanne tässä ATM, eli miten pystyy piilottamaan bolivialaisen alkoholistinistin ruumiin Vantaan keskustassa ilman, että koskee siihen, koska siitä jää sormenjäljet ja supo tulee sitten heti oven taakse kyselemään, että mikäs homma, kun löytävät ruumiin. Ja olisi tosiaan kiire, koska mutsi tulos tässä parin päivän päästä kylään tuomaan safkaa ja en halua, että sä näkee ton ruumiin tossa eteessä matolla. Ensinnäkin, se ei ole bolivialainen alkoholistinisti, vaan se on bolivialainen sekakäyttäjä. Niinku, nää termit pitää olla oikeita. Sä pistät niinku alkoholismin nisteilyn yläpuolelle, niinku, vaikka ne on ihan sama asia. Se on ihan sama asia, toinen on vaan laillista ja toinen on laitonta. Ensinnäkin sä tarvit noi niinku kumihanskat. Kumihanskat on helvetin kovia. Jos sä käytät jotain normihanskoja, missä on jotain kangasta tai jotain, niin ne poliisit saattaa niinku, sitä kangasta saattaa jäädä siihen ihmiseen ja ne saattaa siitä niinku löytää sut. Sen perusteella katsoa, millaiset hanskat sulla on ollut, mut kumihanskat on lateksi, ne on tosi hyvät, niistä ei kauheasti irtoa niinku mitään. Ja sit mä suosittelen, että en tiedä millaista happoa kansii käyttää, mut jonkinlaisen niinku happoon, mikä sulattaa niinku ihmisen kehonosia, niin laitat sen ruumiin, niin sit sitä ruumista ei oo enää, niin sitten ei oo niinku mitään mistä löytää sormenjälkiä. Mulla on paha paskomisongelma, paskon joka paikkaan mihin meen, mut tunnetaan sarjakakkaajana, on kakannut kauppoihin, uimahalleihin, ihmisten koteihin, pihalle ja ruokapaikkoihin. Pahin oli kun kakkasin McDonaldsin pihalle ja koko mäkkäri piti sulkea. En ole vieläkään jäänyt kertaakaan kiinni, mutta kiihotun asiasta kun pitää paskoa lattialle. Paskoin pönttöön viimeksi 5 vuotta sitten.
vitun sarjakakkaaja oikeesti. Mä jotenkin niin tiesin, että se on meitsin vittu katsoja ja kukaan muu on näin pihalla kuin Jusu Jonin tilaajat. Siinäs vittu kakkaat. Siinäs vittu paskanat. Ihan niinku tosta ois tulossa joku vuosi linnassa tai jotain. Ei, sä voit paskantaa ihan rauhassa ihan mihin vaan ja sit sä saat siitä jotain sakkoja pahimmillaan. Mut en mä tiedä, toi ois vähän vainottavaa, kun sä periaatteessa jätät sinne todistusaineistoa, koska siitä sun paskasta voidaan tunnistaa sut. Niin ite mieluummin he jättäisi vaikka jotain koiran paskaa sinne. Ja sit ne ei tiedä, että sä olet sä, joka ne sinne jätti. Vaikein ongelmani on elämäni aikana tullut minulle ja muille hyvin selväksi. En pysty kiihottumaan tyttöystävästäni, vaikka kuinka haluaisin. Kaiken maailman käsirautaleikit jne. ei onnistu saamaan erektiota. En myöskään koe olevani homo, joten mikä on kyseessä? Mä en tiedä mikä on kyseessä, mutta tyttöystävälles löytyy varmasti tyydyttäjä. Pistä joku muu paneen sitä, ehkä sä tykkäät siitä. Kuulostaa kyllä aika homolta, rehellisesti. Kuulostaa tosi homolta. Tai ehkä sun tyttöystävä on ruma. Ootsä harkinnut, että sun tyttöystävä on vaan ruma? Sekin voi olla. Ootko kokeillut panna muita naisia? Ehkä se onnistuu paremmin. Chief Keef vei kaikki mun rahat ja perheen ja pitää nyt niitä vankilaa luolassa Helsingin suutarilassa. Vittu, mä en osaa lukea. En ole nähnyt heitä 3 vuoteen ja mietin vakavasti D-vitamiinin alleilla yliannostusta. Elämäni on pelkkää helvettiä enkä kestä enää. Tämä oli Chief Keef Fakta 128. Hyvä. Jes, kiitos Chief Keef Faktasta. Ja vittu, mä rakastan Chief Keef Faktoja. Lompakkoon ei mahdu enää seteleitä. Jos ratkaisuehdotukseesi olisi ostettuinen lompakko, niin kuka vittu haluaa kantaa 2 lompakkoa? PS, likaista rahaa, en voi tallettaa sitä. Sun pitää pestä se raha ja sitten tallettaa, totta kai. Tai sitten annat sen jollekin muulle, tiedätkö? Tai sitten niin kuin vielä parempi idea, pistät sen rahan poikimaan. En mä tiedä, niin kuin ostat sille jotain, joka niin kuin tekee lisää rahaa. Et eihän sitä nyt käteistä kannata pitää. Mitä se koko ajan menettää sen arvoa, vittu, eurot on ihan paskavaluutta. No isoin ongelma on varmaan se, että en tiedä mitä vittua teen mun elämällä, siis kirjaimellisesti saisko tähän jotain hyviä vinkkejä sult. Mä sanon sulle, että niin kauan kun sä oot elossa, sä voitat elämässä, tiedätkö? Se on ainoa juttu, mitä elässä pitää tehdä, on pysyä elossa. Se on se idea, niin kauan kun sä oot elossa, sä oot onnistunut elämässä. Ja ei kuulu kiinnostaa mikään. Teet semmosia asioita, mitkä ei kiinnosta sua, se on se idea. Vaikein ongelmani on se, että stressaan liikaa arkisia asioita ja ahdistun niistä. Oi Jusu, auta minua. Mun ratkaisu on se, että älä stressaa. Tai jos stressaat, niin esitä, että et ole stressaantunut. Silleen niin kuin esität vaan, että kaikki on ihan ok, sit se on ihan fine. Ongelma ratkaistu. Tai sitten käytä tosi paljon päihteitä, väärinkäytät niitä. Sitten ostin uuden näyttiksen ja kone ei lähde enää käyntiin. Kato, tää on nyt semmonen kysymys, missä mä oikeesti osaan auttaa. Ensinnäkin, oot sä laittanut sen vitun näytönjohdon siihen näyttikseen kiinni, tiedäkö? Että jos sä pistät sen siihen emolevyyn, niin eihän sä näytä mitään vitun kuvaa, jos siinä on sit näytönohjaan kiinni. Toisekseen oot sä kattonut, että se on kunnolla kiinni. Ja oot sä kattonut, että se portti toimii. Niinku, että toimiks se sillä vanhalla näyttiksellä. No se, okei, se näyttis kyllä sanoo, jos siinä ei oo virtajohto kiinni. Että se ei oo varmaan se. Sitten kans tarkistaa, että sun näyttö toimii. Ja että se on päällä. Kone ei lähde enää käyntiin. Toi siis, niinku, että no mä en tiedä, toi voi tarkoittaa vaan veetispiikillä, että näytölle ei ilmesty mitään, mut niin on kyllä outoa, jos se ei lähde enää niin kuin ollenkaan käyntiin. Lähteekö se käyntiin, jos otat sen näyttiksen irti? Koska sit se näytti saattaa olla sökönä. En saa naisia, olen tosi yksinäinen. Naiset välttelee minua kuin olisin paarma tai jopa hyttynen. En tiedä miksi, mutta en minä pure. Toi on sun ongelma, vähän pitää purra. Ei ne naiset niin mitään vässyköitä kattele, vähän pitää purra niitä. Niin, vähän kädestä vittu haukkase pala. Mut anyways, tässä on nyt, tää on kaikille, miten löytää lokaaleja naisia, okei? Ne Pornhubin se 2 kilometrin päässä on kiimainen milfi, niin se ei toimi. Se ei toimi, ne kysyy sun pankkikortin tietoja. Oikeesti mitä sun pitää tehdä on se, että käyt etsimässä sun niinku lähikaupan Instagramista. Ja sit rupeat käymään läpi, että ketkä naiset sitä seuraa. Niin sit sä löydät sieltä niinku helposti lokaaleja naisia sieltä niinku sen seuraajista. Sit sä rupeat vaan lähettää niille DMs jonkun viestin. Sen olisi parempi olla joku niinku kysymys. Oikeesti sille ei ole niinku mitään väliä, mitä naisille sanoo. Niinku mä lupaan, te mietitte sitä ihan liikaa, että mitä te sanotte. Jos ne tykkää teistä, niin ne tykkää teistä. Ja sille ei ole mitään väliä, mitä te sanotte.
Kirjaimellisesti mitään väliä, sä voit uhata tappaa sen ja sitä ei kiinnosta, jos sä oot hyvän näköinen. Itse aloittaisin näin, että moi, mikä on sun lempipuu? Mun oma lempipuu on tammi, koska siinä on tammen terhoja. Noin, ja boom. Siinä se on hyvä, se on tämmönen kysymys, mihin se voi vastata jotain. Ja toi, se ei saa olla liian boring, se ei saa olla, mikä on sun lempiväri, sen pitää olla joku tommonen. Mä tiedän, mä just sanoin sillä kysymyksellä, ei ole mitään väliä, mut niin, se auttaa vähän, jos kysyt jotain ihan saatanan tyhmää. Ja sitten toi pitää toistaa useelle sadalle naiselle. Niin kyllä yksi tärppää, mutta se on vähintään, jos haluat yhden tyttöystävän, niin sit pitää puhua vähintään 200 naiselle. Siinä on semmonen niinku stratsi, tiedätkö? Se on vähän niinku Minecraftissa, että kuin usein joku Blaze tiputtaa Blaze Rodea, tiedätkö? Niin vähän sama juttu, mut sit kun sä oot saanut sen ensimmäisen naisen, niin sit niitä naisia olisi tarjolla ihan vitusti. Et sit sä voit vaihtaa sitä silleen vapaasti. Mä en tiedä, miksi se toimii niin, mut siinä on semmonen juttu. Ne naiset tykkää vaan miehistä, joilla on jo nainen. No, siinä oli taas muutama sata niin kuin ihmisten tosi syvällistä ongelmaa, jotka mä olen nyt ratkaissut. Voitte kiittää mua sitten kommenteissa ja jättämällä tykkäys sen tähän videoon. Ja tosiaan, joo, tykätkää, jos haluatte lisää tämmöstä vitun paskaa. Tämmöstä vitun low effort, vittu paskaa, vittu ripuli kusi paskaa. Ja tilakkaa kanava, koot 100K. Totuus ei ikinä 100K. Ei ikinä 100K. Koot 94K. Kotisi 4K, ei ikin 100K. Ei ikin 100K.